Moi! Tänään haluan kertoa sulle tarinan, nimittäin ehkä tiedätkin, että mä teen yhteistyötä mun kollegan Veera Korjalan kanssa. Me tarjotaan pääsiäisretriittejä, myös online-valmennuksia ja työskennellään henkisten ja kehollisten menetelmien kanssa. Ja Veera on mun lailla suomalainen, joka on muuttanut itse asiassa myöskin USAhan. Me ollaan muutettu eri puolille USAta suunnilleen saman ikäisenä 20 alkupuolella. Ja sitten USAn aikana ollaan kumpikin kouluttauduttu joogaopettajiksi ja löydetty tämmöistä suuntaa. Ja Veera on muuttanut sitten Kostaricaan ja ehkä tiedät, että mäkin olen viettänyt Kostaricassa paljon aikaa. Meillä on ollut hyvin samankaltaiset polut, vaikka siellä on myös paljon eroja. Ja miksi mä haluan kertoa tämän on se, että me ollaan molemmat ulkosuomalaisia, eli asuttu pois Suomesta, vaikkakin käydään paljon Suomessa ja pidetään kovasti yhteyttä sinne, niin ollaan kuitenkin yli vuosikymmen kumpikin oltu ulkosuomalaisia. Ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan molemmat myöskin saatu aika paljon tavallaan perspektiiviä siihen, että mitä on olla suomalainen ja miten se on erilaista kuin mitä on ulkomailla. Suomalaisuus ja amerikkalaisuus on aika erilaisia kuitenkin, jos niitä tarkastellaan ihan yhteiskuntina tietenkin, kuten tiedetään, että nämä mallit on niin erilaiset. Ja sitten minkälaisia ihmisiä se muokkaa. Näiden maiden historiat on tosi erilaisia ja tavallaan ne arvot tuntuu, että on tosi erilaisia. Ja sen takia varsinkin tämä ulkosuomalaisuus, just kun on saanut sopeutua uudenlaiseen ympäristöön, niin on tarkoittanut sitä, että on todella tullut katsottua niitä nimenomaan suomalaisuuteen liittyviä teemoja tai asioita, missä on saanut vaikka kasvaa tai muuttua tai vähän vaan kuulostella, että mikä on se oikeasti autenttinen tapa mulle toimii, oli se sitten amerikkalainen tai suomalainen vai onko se edes kumpikaan niistä. Ja me tehdään tosiaan Veeran kanssa paljon yhteistyötä ja me tehdään paljon suomen kielellä yhteistyötä, koska tuntuu, että on tosi mahtava tuoda näitä asioita, mitä me ollaan molemmat opittu sinne suomalaisuuteen ja suomalaisten keskuuteen ja meidän Pohjolaan. Ja sitten on myös tietenkin tosi palkitsevaa ja rikastuttavaa tuoda suomalaisuutta tänne USAhan, mitä me myöskin tahoillamme sitten tehdään. Mutta yksiltä me pidettiin kokousta ja me tavataan viikoittain työn merkeissä, eli sillä enemmän virallisesti tietokoneiden äärellä ja siellä on kalenterit auki ja suunnitellaan ja niin edelleen. Mutta sitten mä olin pyytänyt, että voitaisiko tehdä sellainen tapaaminen, missä me tehdään enemmän vähän seremonia tai tämmöinen energeettinen noita-tapaaminen tälle meidän työlle, työn merkeissä, mutta kuitenkin enemmän sitä energiaa ja niin edelleen. Ja me tehtiin se yhten perjantai-iltana ja mä olin sinä päivän käynyt mun varastolla, ja missä mulla on jotain tavaroita. Ja yksi asia, mitä mä otin sieltä mukaani, oli nämä orakkelikortit. Nämä on Alberto Villoldon Mystical Shaman Oracle-kortit, eli tosi semmoiset shamanistiset kortit, missä on kaikkia shamaniteemoja. Ja mä en ollut käyttänyt näitä kortteja pitkään aikaan ja sitten me päätettiin, että no niin, että nyt käytetään näitä kortteja tähän, että nostetaan kortti tälle meidän työlle. Ja ensimmäisenä korttina valikoitui The Lower World, eli alinen meidän suomen kielelle käännettynä. Ja alinen kuvasta näkyy, edustaa alamaailmaa, se edustaa tiedostamatonta, se edustaa meidän esivanhempia, se edustaa meidän varjopuolia tai sokeita pisteitä, kollektiivista alitajuntaa, ja tämä kortti meni vähän suoraan sinne puoleen tavallaan siihen meidän suomalaisuuden justa. Meille tuli mieleen, että tämä liittyy, koska meidän molempien esivanhemmat on tietenkin Suomesta, niin tuli mieleen, että tämä liittyy just semmoiseen suomalaisuuden varjopuoliin, meidän sukulinjoihin, jotka on ollut sodassa, ja meidän sukulinjoihin, jotka on käynyt läpi ja kokenut, mitä ikinä ne onkaan käynyt läpi, ja sitten tavallaan, että mitä se suomalaisuus on, mitä on ne meidän suomalaisuuden varjopuolet, mitkä on ne puolet meidän psyykessä tai meidän tietoisuudessa, joita me ei olla ehkä ihan käsitelty tai joita me ei haluta tunnistaa ja tunnustaa. Ja meillä nousi ihan valtavan pitkä keskustelu tästä. Ja semmoisia teemoja, mitä me nostettiin tosi paljon, tai mitä meille nousi tosi paljon, oli puhumattomuuden teema ja tavallaan semmoinen tunteiden tukahduttaminen tai että tunteista ei puhuta. Ehkä me niellään ne alkoholin kanssa tai me ylisyödään ne.
jonkun niin kuin ruokien kanssa tai turrutetaan jollain toisella tapaa, mutta että se puhumattomuus ja että me ei ilmaista meidän tunteita ja me löydetään niille joku toisenlainen niin kuin selviytymismekanismi, niin se tuntui meille tosi isolta ja meillä on molemmilla henkilökohtaisia kokemuksia siitä, että ei ole vanhempien avioeron aikaa puhuttu tai läheisen kuoleman aikaa ei ole puhuttu asioista, että ne on vähän niin kuin vaan työnnetty pois. Ja sitten toinen iso teema, mikä meille nousi, oli suomalaisten semmoinen taipumus vähätellä itseään ja ehkä tavallaan niinku, ja myöskin se, että meillähän on paljon näitä sanontoja, että ken kuuhun tai kuuseen, riippuu miltä alueelta oot, kurkottaa, katajan kapsahtaa. Eli ei kannata kurotella liian pitkälle, tai kel onni on, se onnen kätkeköön. Ja meillä on tosi paljon just sitä, että ei kannata menestyä ja kuka sä luulet olevas. Ja suomalainen on semmoinen niin kuin epäterveellä tavalla vaatimaton, että me niin kuin vähätellään todellakin meidän osaamista ja usein ehkä häpeillään. Tähän voi liittyä häpeäkulttuuri myös. Me häpeillään sitä, että keitä me ollaan. Ja itse asiassa mä postasin tästä Instagramiin myös ja siellä tuli tosi paljon just näitä sanontoja ja tosi paljon hyviä ajatuksia myöskin tästä näistä meidän suomalaisuuden varjoista. Eli paljon tuli just liittyen tähän itsen vähättelyyn, häpeään ja siihen, että ei saa menestyä, ei saa kurotella liian pitkälle sinne kuuhun tai tähtiin. Ja sitten kolmantena, mikä ehkä tuli jonkun verran myös niissä kommenteissa Instagramissa ja sitten mikä mulle ja Veeralle näyttäytyy tosi paljon myös, on järkimielen ylikorostuminen. Eli se, että kaiken pitää olla aina järkevää ja loogista ja rationaalista ja sitten just tämä tunnepuoli ja ehkä henkinen puoli on jotain, mikä on ainakin semmoisessa yleisessä keskustelussa tosi niin kuin semmoisessa epätasapainoisessa asemassa, että jokaisellahan on varmaan joku oma uskomusjärjestelmä ja varmasti niin kuin silleen 4 seinän sisällä tai niin kuin omassa rauhassa saatetaankin tunnustaa näitä ikään kuin pehmeitä puolia itsessä, mutta varsinkin semmoisessa yleisessä keskustelussa, koulussa, työpaikoilla, mediassa, niin kaikki tämmöiset pehmeät arvot ikään kuin tai pehmeät puolet, niin niitä vähätellään, niitä soimataan, niitä kanseloidaan, puhuakseni nyt modernia kieltä, ja ylipäänsä niille vähän niin kuin naureskellaan, just henkisyydelle, energialle, intuitiolle, tämmöisille asioille helposti naureskellaan. Ja verratakseni esimerkiksi USAhan on tosi paljon normaalimpaa täällä puhua tietenkin Jumalasta, jopa rahassa lukee In God We Trust, ja kaikki niinku, täällä tapahtuu paljon enemmän niinku, asioiden siunaamista ja semmoista niinku, henkisyys on enemmän läsnä ja olemassa niinku, yleisesti. Ja en sano, että joku kirkollinen läsnäolo on nyt ainut oikea ja niin sen kuuluisi olla, mutta joka tapauksessa se, että näkyykö sitä yleisessä keskustelussa, niin Suomessa tuntuu, että ei ihan hirveästi. Eli tämmöinen järkimielen ylikorostuminen, josta kaikessa pitää olla tutkinto, kaikkea pitää olla asiantuntija, sulla pitää olla niin kuin näin, niin meillä on tosi paljon sitä ja se on tosi tärkeää. Ja myös ehkä siihen menee tämä sääntöjen noudattaminen ja semmoinen, että halutaan näpäyttää, jos joku ei ole mennyt sitä perinteisintä polkua, seurannut niitä sääntöjä ja tavallaan tehnyt sitä loogista, rationaalista reittiä sinne, vaan että jos elämä onkin ollut enemmän kokemuspohjasta ja tunnepohjasta ja henkistä, niin silloin ehkä niin kuin semmoinen ihminen ei voi esimerkiksi olla yhtä lailla asiantuntija, vaan että siitä hänellä pitää olla jonkunnäköinen tutkinto, jotta hän voi puhua vaikka omasta tai tästä niin kuin aihepiiristä. Niin tämmöisiä juttuja. Ja tietenkin mikäänhän ei ole niin kuin äärilaidasta toiseen, vaan ehkä jotain keskilinjaa, siellä löytyy se viisaus, mutta tämmöisiä teemoja me huomattiin. Ja me puhuttiin näissä siinä mun ja Veeran tapaamisessa vaikka kuinka kauan, varmaan puoli tuntia ainakin meni pulppus näitä ideoita ja tosiaan sitten sen jälkeen mä postasin Instagramiin myöhemmin tästä. Mutta tässä meidän tapaamisessa vielä me todettiin, että okei, että nämä on aika niin kuin, tämmöisiä raskaita aiheita, että meidän molemmilla nousi tosi paljon omia esimerkkejä ja alkoi oikein tulla semmoista, että ei vitsi, että nämä on niitä asioita taas, mistä me ei olla puhuttu niin paljon. Ja me todettiin, että nämä on myös niitä teemoja, mistä meidän pitää alkaa puhua, jotta me voidaan murtaa ne syklit. Koska tietenkin syklien murtaminen edellyttää se, että me tiedostetaan nämä ja moni onkin jo tiedostanut näitä, mutta sitten miten me oikeasti puretaan ne syklit, että me ei mennä siihen samaan puhumattomuuden kierteeseen, koska se on niin epämukavaa alkaa puhua sen jälkeen
kun ei ole puhunut, jos ei perheessä opetettu, että miten konfliktitilanteita puretaan, miten korjataan konfliktitilanteita, miten pyydetään anteeksi, miten tuodaan joku epämiellyttävä kissa pöydälle tai nimetään virtahepo olohuoneessa tai elefantti olohuoneessa, niin ne on tosi kiusallisia ja haastavia tilanteita, ja koska me Veeran molemmat edustetaan tämmöistä kehollista lähestymistapaa pääasiassa, niin tavallaan niin kuin, ainakin mun näkökulman mukaan meidän pitää kasvattaa sitä meidän sietokykyä, meidän kehollista kapasiteettia, hermoston kapasiteettia olla sen epämukavuuden kanssa, jotta me voidaan tehdä jotain eri tavalla. Ja nämä ei ole helppoja tilanteita, koska ne on tosi triggeröiviä, ne on tosi haastavia. Me saadaan olla ihan ummikkona liikenteessä just, koska meillä ei ehkä ollut sitä mallia meidän omista vanhemmista ja omissa perheissä siitä. Joten näiden syklien murtaminen ei ole vaan silleen, että no joo, että me ollaan niinku, että puhumattomuus, mä nyt lopetan, tää päättyy nyt minuun. On tosi trendikäs sanoa, että tämä päättyy minuun, niin eikö se ollut se elokuvakin, että this ends with us tai jotain. Ja niin, mutta miten se oikeasti päättyy? Päättyykö se vaan sillä, että me sanotaan niin? Vai että mikä on se työ, mikä meidän pitää tehdä, jotta se oikeasti päättyy? Mulle tuli mieleen muistutuksena yhdeltä luennolta, mitä mä kuuntelin, taas tämä tieteellinen koe hiirillä, joka oli valitettavasti hiirien kohdalla niin kuin tehty niin, että heitä altistettiin kirsikankukan tuoksulle ja sähköiskuille yhtä aikaa. Ja heidän aivoissa nämä tietenkin yhdistyi nämä kaksi asiaa. Ja sitten nämä hiiret alkoi, tai siis tietenkin heille syntyi se yhdistelmä just siitä, että kirsikankukat tarkoittaa tätä sähköiskua, mikä tarkoittaa kipua, joten siellä aktivoitu pelkoalueet aivoissa. Ja sitten kun he sai poikasia, niin näillä poikasilla, vaikka heitä ei altistettu tälle samalle kokeelle, niin heillä myöskin kirsikankukan tuoksu aiheutti pelkoreaktioita. Ja sitten tutkijat päättivät, että no hei, että laitetaan nämä hiirenpoikaset eri vanhemmalle, jos nämä altistuneet vanhemmat kenties opettaa niille tämän kirsikankukkiteeman tai tämän, että se aiheuttaa pelkoa, niin laitetaan eri vanhemmat kasvattaa nämä poikaset, ja silti nämä poikaset, heillä aktivoitu myöskin pelko heidän aivoissa, kun tuli kirsikankukan tuoksua. Eli kyse ei ollut siitä, että vanhemmat opetti sen, vaan se oli jotenkin geneettisesti olemassa. Ja ei siinä vielä kaikki, vaan nämä altistuneiden vanhempien poikaset, jotka ei ollut itse altistuneita, he sai poikasia, ja jopa nämä poikaset edelleen pelkäs kirsikankukan tuoksua, vaikka he eikä heidän vanhemmat ollut kokenut tätä koetta ollenkaan. Eli jos me mietitään suomalaisina, että meillä on sodasta aikaa alle 100 vuotta, eli se on luultavasti meidän isovanhemmat, joidenkin kohdalla isovanhempien vanhemmat, joidenkin kuuntelijoiden kohdalla ehkä omat vanhemmat, jotka on ollut sodassa. Eli siitä on hyvin vähän sukupolvia, kun esimerkiksi sota on tapahtunut. Ja koska se on koodautunut meihin, niin meidän pitää jollain tavalla tehdä jonkunnäköinen niin kuin uudelleen prosessointityö täällä, jotta me voidaan oikeasti purkaa se geneettinen, tai se tavallaan se trauma ja se energia sieltä meidän geneettisestä muistista. Ja mun kokemuksen mukaan nämä keholliset menetelmät on kaikkein voimakkaimpia siihen. Okei, no sen jälkeen kun me oltiin Veeran kanssa keskusteltu, nyt mä pääsen, musta tuntuu, että mun tarina on poukkoillut ja olen pahoillani, mutta sen jälkeen kun me oltiin Veeran kanssa keskusteltu näistä raskaista aiheista, niin me sanottiin, että okei, otetaan vielä yksi kortti, että mikä kortti me nyt otetaan semmoisen vähän kevennyksenä. Ja näistä, montas näitä kortteja on 60. Sieltä tulee the upper world, eli ylinen, eli alisen tietenkin vastakohta. Ja ylinen edustaa niin kuin meidän henkioppaita, enkeleitä, muinaisia olentoja, kaikkia niitä valo-olentoja, jotka on siellä ylisessä. Eli semmoista henkistä tukea, apua. He voi auttaa meitä tavallaan kulkemaan kohti sitä meidän omaa suuntaa. Ja tää oli eihän tämmöistä voi keksiä, että me saadaan lower world, upper world yhdessä luennassa ja just erityisesti vielä tämän teeman kanssa.
Ja tää oli ihan, me oltiin vaan mind blown, wow. Ja sitten me keskusteltiin tietenkin siitä, että no mikä on se suomalaisuuden korkeampi potentiaali, koska eihän meissä ole ainoastaan varjoja, tietenkään niin kuin kenessäkään tai missään, vaan meillä on myös se valopuoli, mikä on ihanaa, me ollaan luotettavia, mä kysyin tätä myös Instagramissa, me ollaan tosi lojaaleja, ja me ollaan, meillä on semmoinen ihana turvan ilmapiiri, mikä me ollaan pystytty jossain määrin kuitenkin luomaan meidän yhteiskuntaa, että sä voit jättää koiran kaupan ulkopuolelle tai sä voit jättää vauvan nukkumaan vaunuihin kahvilan ulkopuolelle, asioita, jotka on aivan ennenkuulumattomia, aivan shokki amerikkalaisille. Tai se, että nuoret lapset kävelee yksin kouluun tai että ne on koulun jälkeen yksin kotona tai näistä voidaan tietenkin olla monta mieltä monen muun asian kannalta, mutta joka tapauksessa se luottamuksen ilmapiiri on jotain, mikä on meillä hienoa. Suomalaiset on innovatiivisia, me ollaan monilahjakkaita, usein kielellisesti lahjakkaita. Meillä on paljon kaikkia tosi hienoja ominaisuuksia, mitkä vois ehkä myös kukoistaa enemmän, jos me päästäisiin tästä keskinkertaisuuden varjosta, puhumattomuuden varjosta, järkimielen ylikorostumisesta. Me voitaisiin saada meidän potentiaali vieläkin isommin käyttöön. Ja niin me todettiin, että okei, että jos meidän esivanhemmat ja heidän tavallaan haavat ja nämä varjot meidän suomalaisuudesta kutsuu meitä nyt siihen, että tehkää se työ, käsitelkää tämä, mikä me ei pystytty käsittelemään, kohdatkaa ne kivut, mitä me ei pystytty kohtaamaan, tehkää se työ ja päättäkää nämä tämmöiset epäterveiden asioiden periytymiset ja sitten myöskin nämä tämmöiset korkeammat olennot, hyvinvoivat esivanhemmat kenties opastaa meitä, että me näytetään tie teille, että tehkää tämä työ ja kohdatkaa ne ja kulkekaa kohti sitä teidän korkeampaa potentiaalia. Joten se on mun tulkinta näistä kahdesta upeasta kortista ja näiden myötä mä haluan kutsua sut mun ja Veeran kanssa työskentelemään. Meillä on tulossa päiväretriitti Suomessa elokuun 3. päivä, se on sunnuntai, kello 10 jos jäät saunaan, niin 18-19, jotakin semmoista. Ja se on Iitissä, Rodalla Resortissa, eli aika lähellä Kouvolaa. Ja sitten meillä on Kostarikassa aivan ihana Prosperity-retriitti, myöskin suomenkielinen 6 päivän tai 6 yötä, 7 päivää kestävä retriitti, jossa me aiotaan nyt käsitellä nimenomaan näitä suomalaisuuden ikään kuin varjoteemoja. Kerta me ollaan suomalaisten kanssa liikenteessä ja tietenkin meillä on jokaisella myös uniikit omat erilaiset varjomme, mutta erityisesti just näitä teemoja, jotka varmasti koskettaa tavalla tai toisella meistä jokaista. Ja joo, me tehdään tätä työtä kehollisella tasolla, eli oikeasti just niin kuin kasvatetaan sitä meidän kapasiteettia tuntea ja sitten käsitellä se kehollisesti ja sen jälkeen vapauttaa se energia ja luoda jonkinlainen uusi ikään kuin tarina tai uusi tapa olla tässä maailmassa. Niin lämpimästi tervetuloa mukaan tekemään tätä tosi tärkeää työtä ja mä toivon, että tämä tarina toi jotakin ihanaa sun sydämeen ja jotenkin ehkä muistutuksen ja just taistelu tätä järkimielen ylikorostumista vastaan, että täällä on tämä näkymätön puoli, joka meitä jatkuvasti opastaa, joten otetaan myös siitä ikään kuin se ilo irti ja kuunnellaan sitä. Okei. Kiitos kun kuuntelit. Jätä kommentti alle, jos heräsi jotain ajatuksia.